Harri Lindell-ohjelmassa tutustutaan Malmin lentoasemaan ja sen tämänhetkiseen tilanteeseen. Haastattelussa on suoraviivainen suomalainen mies Timo Hyvönen. Harri haastattelee myös Rene Hurstia, Seppo Lehtovuorta ja Kari Salmea. Timo Hyvönen on Malmin lentoaseman Ystävät ry:n puheenjohtaja ja koulutukseltaan hän on diplomi-insinööri. Hän syntyi Kuhmossa Niemisen kylällä vuonna 1965. Kotipaikka on Helsinki ja hän asuu perheensä kanssa omakotitalossa Tapanilassa. Perheeseen kuuluu vaimon lisäksi 3 lasta ja 2 koiraa. Harrastuksiin kuuluu muun muassa ilmailu ja lentopallo. Malmin lentokentän valtakunnallinen ja kansainvälinen merkitys on selkeytynyt paljon. Helsinki ja metropolialue näivettyvät ilman yleisilmailukenttää, toteaa Timo. Hei Harri. No hei hei. Sullahan on tosi hieno tuo solmio tänään. Kiitos. Oikein tyylikäs. Kiitos paljon. Mä oon lahjaksi saanut sen. Kiitos lahjoittajalle. No niin, kyllä noin tyylikkäänä nyt sitten kehtaa mennä tuonne Malmin lentoasemalle. Oot menossa sinne Timo Hyvöstä haastattelemaan ja sä oot varmaan valmistellut kysymyksiä. Joo, Malmin lentokenttä on semmoinen kuuma peruna, sinne pitää rakentaa asuntoja ja lähden vähän haastattelemaan puolesta ja vastaan, että rakennetaanko vai ei. Helsingin kaupunginvaltuusto on se, joka tekee viime kädessä sitten päätöksen siitä. Kyllä. Että mielenkiintoinen paikka. Ja sitten siellä on 3 muutakin haastattelussa ilmeisesti. Kyllä, Joo. Kyllä. Otetaan vähän laajempaa haastattelukulmaa siihen. Niin. Joo, kyllä tulee mielenkiintoinen. Kuvaatteko lentokoneita myöskin? Totta kai ja helikoptereita myös. Että annetaan vähän yleisölle sellaista kokonaiskuvaa, millä alueella me ollaan. No niin. Tässä sitten lähdetään, kun auton kanssa huruttelee kohti Malmia. No niin, jännittävää haastattelua sitten. Kiitos, hei hei. Hei hei. Malmin historiallinen lentoasema on lentosuoritteeltaan Suomen toiseksi vilkkain lentokenttä ja yksi maailman parhaiten säilyneistä varhaisaikojen siviililentokentistä. Malmin lentokenttä tarjoaa yli 1 000 000 asukkaan Suur-Helsingille kevyen liikenteen kansainvälisen lentokentän, aktiivisen virkistys- ja harrastekeitaan, paikan ilmailutapahtumille sekä mahdollisuuden kouluttautua ilmailun ammatteihin. Kentällä työskentelee noin 300 ihmistä ja yritysten yhteenlaskettu liikevaihto on noin 20 miljoonaa euroa. Aktiivisia lentäjiä on 1 000, näistä harrastelentäjiä noin 700. Kentällä toimii 5 kaupallista lentokoulua ja useita ilmailukerhoja. No hei hei. Terve terve. Mitäs kuuluu? Mitäs tässä aurinko paistaa? Joo, kevät tulee. Kyllä. Timo Hyvönen, mitä kuuluu? Ihan hyvä, aurinko paistaa ja kevät näyttää tulevan näin helmikuussa. Ollaan täällä Malmin lentokentällä. Mikä sinun roolisi on täällä? Mä oon semmoisen yhdistyksen kuin Malmin lentoaseman Ystävät ry puheenjohtaja ja täällä keskustelen kaikkien toimijoiden kanssa. Ja yhdistyksen tavoitteenahan on säilyttää ja kehittää Malmin lentoasemaa niin, että ilmailutoiminta säilyisi täällä metropolialueella. Kuinka iso teidän yhdistys on? Meillä on vähän 1 500 jäsentä ja sitten on yritysjäseniä, jotka tietysti sitten on erikseen. Ja tällä hetkellä, kun Malmin lentokentän jatko on epävarmaa, niin tietysti se on nyt päällimmäisenä aiheena. Mutta noin yleensä, mitä te teette, jos ei oteta tätä erityistilannetta nyt huomioon? Malmin lentoaseman ystävät järjestää tällä kentällä erilaisia tilaisuuksia. Esimerkiksi meillä on ollut täällä Malmin lentoaseman kellarista katolle tutustuttu näihin rakennuksiin, arkkitehtuuriin, on pidetty luontoretkiä, kaavakävelyitä. Ja sitten on ihan tämmöisiä ilmailuaiheisiakin alustuksia täällä kentällä. Järjestetty yleisesti kaikenlaista toimintaa ja tiedotettu tämän kentän olemassaolosta. Paljonko jäsenmaksu on? 15 €. Ja siihen tulee sitten lehti vielä. Siihen tulee uutiskirje, kyllä nykyään toimitaan sähköisesti. Minkälaiset ihmiset liittyvät teidän kerhoonne? Ovatko he jollakin tapaa lentokoneharrastajia tai alan harrastajia? Ei, suurin osa ihmisistä on ihan tavallista kansaa, voisi sanoa. Elikkä ihan ympäri Suomea jopa. Suurin osa on kyllä tästä kentän ympäriltä niitä ihmisiä, joita huolettaa ja jotka tuntevat kenttä ja haluavat kehittää sen toimintaa, mutta ihan laidasta laitaa. Ilmailijoita on ehkä vähemmistö siinä mielessä, että heillä on omat ilmailukerhonsa tällä kentällä. Millä tapaa haluatte kehittää tätä toimintaa? No,
tässähän on ollut tämmöinen vastakkainasettelu, kentän aita on ollut se raja, että täällä lennetään ja tuolla asutaan, tuolla ollaan, tuolla muualla tehdään kaikkea juttuja. Me haluttaisiin, että täällä kentällä tapahtuu, täällä päästään kehittämään tänne liiketoimintaa, miksipä jopa ei asumista, mutta se, että kenttä avautuisi kansalle käyttöön, ja kyllä tämä on nyt avautunutkin parin viimeisen vuoden aikana, kun on täältä lähdetty aktiivisesti kehittämään tätä toimintaa. Kuinka iso tämä kenttä on? Tästä ikkunoista kun katselee, niin se ei ole ihan Helsinki-Vantaan kentän kokoinen, mutta aika iso silti. No kyllä tänne mahtuu. Tästä just äsken lähti yksi kaksimoottorinen amerikkalainen kone jonnekin tuonne lännen suuntaan. Tämä kenttähän on, kiitotie on käyttöpituudelta 1200 metriä ja tämä alue tässä on 1,44 kilometriä. Eli tämän kentän ympäri menee hyvin suosittu ulkoilureitti ja se on 5,8 kilometriä pitkä. Siitä saa ehkä jonkunlaista kuvaa. Me ollaan tämmöisessä isossa rakennuksessa, tämä näyttää niin kuin tornilta, onko tämä lennonjohtotorni myöskin? Ei, siis tämähän on se alkuperäinen terminaalirakennus, joka vuonna 1938 rakennettiin, Dag Englund suunnittelija. Tämä rakennettiin Helsingin olympialaisia varten, niitähän piti olla vuonna 1940. Tämä oli tämmöinen nuoren Suomen voiman näyte, tämä on hieno paikka. Onko tämä suojelukohde? Kyllä joo, nämä rakennukset, itse asiassa koko kenttähän on suojeltu, tämä on rakennettu kulttuuriympäristö, eli kiitoteineen koko kenttä on suojelukohde tässä mielessä. Kuinka kauan sinä olet ollut toiminnassa mukana? No, mä oon tässä lentoaseman ystävät yhdistyksessä ollut jäsenenä kyllä pitkän aikaa, mutta nyt teen ehkä 2-3 vuotta aktiivisemmin. Ja mä asun tuossa nurkan takana Tapanilassa, niin yllättäen huomasin, että täällä on lentokenttä ja aloin kiinnostua ja siitä tästä lähti. Lyhyt matka tänne. Kyllä joo, semmoinen 1,5 kilometriä. Meneekö kaikki vapaa-aika täällä vai harrastatko jotain muuta myös? Ei, mähän lentopalloiden ja harrastan muuta tämmöistä ammatillista yhdistystoimintaa enemmänkin. Kyllä tämä nyt tietysti tärkeä paikka on, että täällä on hyvää ruokaa, hyvää kahvia. Täällä on paljon ihmisiä, jotka tuntee, että mukavia tulee käyttää. Kyllä joo. Kaikki on vähän tuttuja sulle varmaan täällä. No alkaa olla kyllä jo nyt tämän puheenjohtajuuden myötä. Niin tässä on tullut oltua tietysti vähän enemmänkin. Niin kyllä alkaa olla silleen, että ei täältä moikkaamatta pääse pois. Paljonko täällä on henkilökuntaa? No suurin piirtein. Siis tässä ravintolassa varmaan 10, mutta koko kentällähän on töissä noin 300 ihmistä. Et sillähän tämä ravintolakin elää. Täällä tosin käy nykyään aika paljon tuolta muualtakin ihmisiä syömässä. Et uusi ravintoloitsija on mainio. Mennään seuraavaksi katukalluppiin ja kuuntelemaan, mitä mieltä ihmiset ovat Malmin lentokentän jatkosta. Mitä mieltä olette lentämisestä pienkoneella? No pelottavaahan se on, mutta tärkeää. Miksi se on tärkeää? No, se on harrastus monelle ihmiselle. Harrastatteko te lentämistä tai mahdollisesti laskuvarjohyppyä? En. Mitä mieltä olette Malmin lentokentän toiminnasta ja siitä, mitä sinne nyt suunnitellaan? No, se on ihan hölynpölyä se lopettaminen, että koska sitä on vaikea korvata muualla. Ja se on, sinne voisi päinvastoin olla lisäliikennettä. Eikö se ole tärkeää, että ihmiset saa asuntoja? Mutta on tonttimaata vielä olemassa. Niin ja sitten toisaalta ei ole varalaskeutumispaikkaa sitten täällä, jos sinne rakennetaan asuntoja. Nimenomaan. Sehän tässä on. Sinne voisi valtavasti ohjata muuta pienkoneen liikennettä. Esimerkiksi näille kotimaan pikku. Koska se seutulahan on jo ruuhkainen. Oletko seurannut keskustelua koskien Malmin lentokentän uudelleen rakentamista? No minä tiedän sen, haluaisin laita on uusi talo, se on asunto, mutta se on parempi, jos on pieni lentokone on tästä paikalle. Siksi se on, jos hänelle on lähti pois, ei ole lähellä on uusi paikka löytää. Se on vain esimerkiksi on toinen kaupunki, se on Tampere tai Turussa, se on ei hyvä, se on parempi, se on, no se on ei kuin historia, mutta se on ihmisiä tykkää tästä paikkaa ja se on monta vuotta sama paikalla on klubi ja erilainen asia. Mä luulen, se on toinen paikka, missä voi laittaa on uusi rakennus, uusi taloja. Oletko käynyt siellä Malmin lentokentällä joskus? Ei, minä lähellä aja, mutta minä haluaisin sitten, milloin minun poikani on matkustanut Suomessa, minä haluaisin yhdessä hänelle matkusta sama paikalle, siksi se on kaunis pieni lentokone, katsokaa ja totta, ja se on tätä.
Harrastatko itse lentämistä tai laskuvarjohyppyä? No ei, mutta haluaisin kokeilla. No minä vähän pelkän, jos on pieni lentokone. Timo, nyt jotkut ihmiset haluavat lopettaa tämän kentän toiminnan. Miksi? No, kyllähän niin jotkut haluaa. Ihan tutkittiinkin tästä 15% helsinkiläisistä haluaisi tänne asuntoja. Loput haluaisi sitten säilyttää tämän. En tiedä oikein. Tässä syy on vähän hämärä, koska tonttipulasta ei ole kysymys. Helsingissä on tonttivarantoa tällä hetkellä kaavoitettuna jo valmiiksi 150 000 ihmiselle. Tästä nyt on puhuttu, että tänne mahtuisi jopa 30 000, mutta realisti ehkä 10-15 000 ihmistä. Niin tämä ei tule ratkaisemaan mitään sellaista ongelmaa, että en osaa sanoa, mikä se syy on. Ehkä sitten, niin kuin sanoin tuossa aikanaan, että jossain on hirvittävän iso kasa rahaa, joka pitäisi saada nyt jonnekin laitettu. Ja tässä on hyvä monttu sille. Voisiko sinä olla, että joku tai tietyt tahot omistavat täältä maata tuosta lähettyviltä ja sen maan arvopikkasen voisi nousta, jos tänne rakennetaan asuntoja? Voiko tämmöinen syy löytää? Tokihan tuosta? Se on kaikkiaan mahdollista. Mä en tiedä näiden maanomistussuhteet tässä ympäristössä, mutta tiedän sen esimerkiksi, että jo reilun vuoden ajan niin tästä ympäristöstä on tietyt sijoittajat halunneet ostaa näitä yrittäjien kiinteistöjä ihan yllättäen ennen kaikkea näitä julkistuksia. Mitä arvelet, miten käy? Vastustus on kova, mutta sitten enemmistö valtuustosta ehkä kannattaa kuitenkin asuntopolitiikan takia lisää veronmaksajia Helsinkiin. No, tällä hetkellähän tosiaankin valtuustossa tilanne on noin 30-60. Edellisten äänestysten mukaan, ja tämän jälkeen on kyllä valistettu kovasti valtuustoa. Mitä nyt tässä tapahtuu, niin tällä hetkellähän liikenneviestintäministeriö ja Trafin vetämä työryhmä tutkii sitä, että miten lentotoiminta jatkuu tässä, mikäli valtion toiminnot siirtyy pois, myös lennonvarmistuksenkin osalta. Ja tällä hetkellä on jo saatu tietoa siitä, että ainakin 2018 asti täällä voitaisiin lentää, mutta kaupungilta on taas saatu tietoa, että tämä kaavoitus kestää ainakin 10 vuotta. Että tässä nyt on hyvin ristiriitaista tietoa, mutta oikeastaan meillä iso luottamus on nyt siihen, että eduskuntavaaleissa tapahtuu muutoksia hallituksessa ja siellä tietyt puolueet on sitten luvanneet, että asiaa käsitellään uudestaan, koska kyseessä on pelkästään poliittinen, ei faktoihin perustuva päätös. Tarvitaanko varalaskupaikaksi tätä? Onko tuo Vantaa kuitenkin niin lähellä ja sitten on Turku ja Tampere myöskin? Onko siellä mitään merkitystä? No, kyllä tämä varalaskupaikaksi on aika pieni. Nythän on esitetty, että rakennettaisiin tuohon 10 kilometrin päähän 2,5 kilometrin pituinen kiitotie. Mutta merkitys on suurempi yleisilmailulle ja liikelentotoiminnalle. Eli Eurocontrol, joka on Euroopan ilmailua kontrolloiva yhtymä, hehän on arvioineet, että 20 vuoden kuluessa lentoliikenne, tämmöinen liikelentoliikenne, kasvaa liikuntamuotona 2-3 kertaa. Liikemiehet pääsis kulkemaan jo tuossa. No ei välttämättä liikemiehet. Täällä itse asiassa oli joku ruotsalainen kone viime viikolla ja he oli jostakin ihan tämmöisestä konepajayrityksestä. He liikkuvat lentokoneella ja siitä tulee olemaan, se tulee olemaan tulevaisuuden liikuntamuoto. Täällä on kenttämaksut varmaan aivan toista luokkaa kuin tuolla Vantaalla. No ei niissä suuria eroja ole. Ruuhka-aikana Vantaalla tietysti on kalliimmat, mutta tämä liikkumisen helppous, tänne voidaan tulla aikatauluttamatta. Vantaa on tarkoitettu aikataulutetulle liikenteelle. Eli siinä vaiheessa, kun se sorvi on korjattu, niin lähdetään pois. Ei odoteta täällä enää päivää tai puolta vuorokautta, vaan mennään. Mitäs kustannukset, kun valtio on ilmoittanut luopuvansa, niin kuka maksaa? Suurin kustannushan tulee tästä valtion, tai siis valtion vaan tämän henkilöstön palkoista tällä kentällä. Ja kyllä mä oon tässä nyt nähnyt niitä laskelmia ja todennut, että kyllä tässä niin kuin liiketoimintaa kehittämällä, tilavuokrilla, yleisesti lisäämällä täällä toimintaa, niin tää voi hyvinkin toimia kannattavasti, aivan liiketaloudellisen perustein. Onnea yritykseen. Ja kiitoksia. Tässä vielä vuosia mennään. Mennään seuraavaksi kuuntelemaan, mitä mieltä Rene Hursti on tästä Malmin kentän säilyttämisestä. Rene Hursti. Sinä et taida kannattaa Malmin lentokentän jatkoaikaa. En kannata. Miksi? No, ensinnäkin siitä syystä, että mun mielestä tästä on turha niin kuin jaagailla sillä tavalla. 2016 on jo budjettiriihessä päätetty, että tämä lakkautetaan, niin tämä on tämmöistä turhaa edestakas vääntöä, vähän niin kuin Guggenheim, että jos ei me kerralla läpi, niin sitten otetaan toiseen kertaan. Mutta se tärkein syy. No, kerro.
Mä oon vähäosaisten asialla ja me ollaan tehty myöskin tuolla kaupunginvaltuustossa sellainen budjettiraami tai budjettia, kun käsiteltiin, että asunto ensin. Ja meillä on asunnottomuutta niin paljon ja tällä lentokentällä ei ole käyttöä muuta kuin tämmöiseen juppailuun, eli yksityislentoon ja laskuvarjohyppyihin, niin jos me saataisiin 20-30 000 asuntoa siihen, saataisiin ihmisille asuinolot, että olisi paikka, mihin tulla ja mistä lähteä töihin, niin onhan se nyt paljon parempi juttu. Onko tämä Hakaniemen torin ympäristön ääni? Kyllä, kyllä mä olen. Mä olen heidän asialla ollut tässä nyt kohta toistakyt vuotta, niin en mä siitä lipeä mihinkään. Mä oon sieltä saanut äänet ja luvannut, että mä pidän selkärankani, että mä olen asunnottomien asioilla, mä olen vähäosaisten asialla, mä olen päihdekuntoutujien asialla, mä olen mielenterveysasialla, mä olen lastensuojeluasialla. Lentokenttä, lentäjien, helikopterin lentäjien. Joo, ne on pois. Jos täytyy niin kuin miettiä, että mikä järjestys on. Järjestys pitää kyllä, olla, joku, tietty prioriteetti. Kyllä, just näin. Ja pitää katsoa tulevaisuuteen. Tällä on hyvä menneisyys. Meillä on annettu muisti, me voidaan miettiä, mikä on ollut menneisyys, mutta ei meidän tarvitse elää siinä menneisyydessä. Jos tämä on tärkeä paikka ihmisille, niin tehdään kaupunginvaltuustossa aloite, laitetaan muistomerkki Malmin kentälle, mutta rakennetaan asuntoja. Se on tulevaisuus kuitenkin. Helsinkiin pääkaupunkiseudulle varmaan vuosittain muuttaa 10 000 ihmistä. Jos emme saada tänne asumista ja varsinkin halpaa asumista, meiltä muuttaa täältä ihmisiä. Ihmiset kehätien tolle puolelle ja kun ne on siellä toisella puolella, ne tulee tänne pääkaupunkiseudulle, ne vie täältä työpaikat, sitten ne käyttää täällä kaikkia julkisia palveluita ilmaiseksi ja sitten vie verorahat sinne omalle paikkakunnalle. Helsinkiin ei jää mitään, niin onhan tämä nyt ihan pöllöä. Tänne saadaan 30 000 asuntoa lisää ja saadaan näin ihmisille asuntoja, että ne voi täällä Helsingissä pääkaupunkiseudulla tai Helsingin ympäristössä niin tehdä duunia. Eikö se yksi ongelma ole se, että valtio on nimenomaan luopunut tästä toiminnasta ja se on valtava kustannus kaupungille, jos kaupunki alkaa kustantamaan yhtä, kahta, kolmea harrastusmuotoa? Kyllä, näin se on. Tässähän on vuotuinen kustannus, jos mä nyt muistan oikein, niin se on 2 miljoonaa ja tämä ei tuota mitään. Sehän on vähän niin kuin tuohon Töölönlahden rannalle, kun rakennetaan 200 miljoonan euron kirjasto, joka ei tuota mitään ja siinä on vaan niin sellainen päätös teitte siellä. En ollut tekemässä. Sä vastustit. Minä vastustin. Joo. Ja vastustan edelleenkin, vaikka päätös on tehty. Ja mainitsit Guggenheimin, niin ei taida kannattaa myöskään Guggenheimia. En. Jos ne kaikki tehdään niin kuin kaupungin rahoilla ja pitäisi tehdä lisää velkaa ja sitten meillä on kuitenkin tärkeämpiä asioita. Sitten näissä asioissa, kun mä oon sitä mieltä, että säästöillä voidaan saada paljon enemmän ja hyvää aikaa kuin leikkauksilla. Nyt jos me ei käytettäisi näitä rahoja, mitä ollaan suunniteltu käytettäväksi tässä tilanteessa, kun on velkainen stadi, vaan laitettaisiin nämä rahat niille ihmisille, jotka tällä hetkellä yhteiskunnalle ei tuota. Ne nähdään vaan menoina, niitä ei nähdä investointeina. Nyt käytettäisiin näiden ihmisten eteen fyrkat, ja saataisiin Suomi nousuun sillä tavalla, saataisiin heidän ihmisarvonsa nousuun, saataisiin sosiaali- ja terveyskuluja tulevaisuudessa madalloitettua, kun nämä ihmiset saataisiin takaisin tähän yhteiskuntaan tuottamaan, niin kyllähän mä näen tämän kansakoulun pohjalta, että tämä on ihan järkevää. Ja tänne kun rakennetaan, niin rakentamisen aikana tulee paljon työpaikkoja, ja sen jälkeen kun tänne muuttaa ihmisiä, jotka käyvät töissä ja tuovat verotuloja, niin vähävaraisille, syrjäytyneille ihmisille riittää sitä veropohjaa, että voidaan auttaa heitä ja voivathan he myös päästä tänne asumaan. Kyllä, juuri näin. Siinä on niin monta, siinä on työllistävä vaikutus, siinä on veroja valtiolle, siinä on vuokratuloja kaupungille sekä tonteista että niistä asunnoista. Toivon mukaan sinne tulee sitten myöskin halvempaa asumista, että koska pääkaupunkiseudulla tähän asti asuminen on aika kallista. Mutta nämä kaikki yhteenlaskettuna. Sitten vielä meillä on tuossa Malmi, mä olen vanha malmilainen.
siellä on sairaala, siellä on kaikki kulttuuriharrastusmahdollisuudet, siellä on kaikki palvelut, siellä on monta elintarvikeliikettä, siellä on koulut, siellä on päiväkodit, niin periaatteessa näin lähellä lähiötä niin olisi jo palveluita saatavana, niitä ei välttämättä tarvitsisi kuin jotain päiväkotia ehkä rakentaa tänne. Liikenneyhteydet. Liikenneyhteydet on hyvät, erittäin hyvät. Junat menee joka suuntaan, siinä on bussiterminaali, sieltä pääsee joka suuntaan niin keskustaan kuin muuallekin, lentokentälle, Sibeliuskentälle, mikä nyt on, uuden nimen saa sitten, niin ei ole mikään. Mä oon kävellyt sinne, ei ole kovin pitkä matka edes niin dallata. Ja kun ajatellaan tätä lentokenttätoimintaa, niin eikö sitä voida siirtää myös jonnekin muualle varalaskupaikkaan? Ja tämä toiminta kaikki, täällä on aika monenlaista toimintaa, niin eihän se nyt ole kiveen hakattu, että se pitää juuri olla Malmilla, kun se sattuu tällä hetkellä olemaan, niin eikö se ole ihan mahdollista? Se on ihan mahdollista ja näinhän on tehtykin. Helsingin kaupunki on jo ruvennut selvittämään, mihin nämä yrittäjät saataisiin sijoitettua. Ja sitten tämä rajavartioston helikopteritoiminta, mikä on, niin sille on jo paikat Helsingin-Vantaan lentokentällä. Ja sitten tämä pienkonekenttä esimerkiksi, niin Nummelassa on ihan hyvä pienkonekenttä. Hyvinkäällä on hyvä pienkonekenttä. Ja kun yleensä puhutaan lähipalveluista, niin niitäkin nyt kun leikataan, lakkautetaan ja ihmiset Herttoniemestä joutuu käymään esimerkiksi Kalasatamassa, niin miksei joku, joka harrastaa lentotoimintaan Piekoneella, niin miksei hän voi mennä sitten Hyvinkään, eikö se ole lähipalvelu? Niin, sanoppa muuta. Miten arvelet valtuuston suhtautuvan? Nyt on kova loppaus päällä, että sanotaan, että valtuutetut eivät tiedä asiasta, mutta tietävätkö Helsingin kaupungin valtuutetut tästä asiasta riittävästi? Kyllä tietää, ja sitten tässä on mulla justiin esimerkiksi tämmöinen kiva lelu, niin täältä löytyy vaikka mitä tietoja. Täältä minäkin olen lukenut, että tieto ei ole vain yksin yksipuolista, ja sitten tämmöiset loppaustilaisuudet, niin näissä kuulee, mutta ei sitä nyt tarvitse kovin paljon miettiä, mitä me ollaan valtuustossakin keskusteltu näitä asioista, niin onhan nyt nähnyt ihan selviötä, jos me ajatellaan joku paikka, mikä ei tuota mitään, ja se on vaan jonkun tiettyjen ihmisten harraste, leikkikenttä, ja me saataisiin sillä kaupunkille tuottoa plus ihmisille asuntoja, niin jos pannaan nämä vaakakuppiin, niin kyllähän se vaakakuppi heilahtaa. Sä ajattelet sydämellä ja olet eduskuntavaaliehdokkoina myöskin ja pyrit eduskuntaan. Kyllä. Miten käy? No, jos mä saan, minähän en osaa sanoa miten käy, mutta hirveästi on kyllä kaupungilla ollut niin kuin parempi vastaanotto kuin aikaisemmin, että kun jengi on tullut tsiikaa ja moikkaa tuonne teltalle, niin kyse on ollut, tai kohtaaminen on ollut paljon suurempaa kuin aikaisempina vuosina. Ja kolmas kerta nyt toden sanoo, mutta äänestäjäthän sen päättää. Näin on. Hyvää olen saanut aikaan, että mä olen saanut muun muassa tehtyä paljon aloitteita, tämmöinen S-etutilikortti esimerkiksi, niin kun sinne S-ketju maksaa bonuksia, niin ne bonukset on vähennetty toimeentulotuesta ja asumistuesta tähän asti, mutta sain apulaiskaupunginjohtajalle kyselyn kautta tai aloitteen kautta viikossa läpi niin, että enää sitä ei vähennetä, samoin kuin 5 uutta sosiaaliasiamiestä YMYM. Paljon olet saanut aikaiseksi. Onnea hei eduskuntavaaleihin! Nyt mennään katukalluppiin. No niin, eli Malmin lentokentälle suunnitellaan rakennettavaksi noin 30 000 asuntoa. Mitä mieltä olette? Pitäisikö lentokenttä säilyttää ennallaan vai onko tämä asuntojen rakentaminen teidän mielestänne hyvä asia? No minä olen sitä mieltä, että sehän oli varattu lentokentille vuoteen 2034, ja tämä pitäisi voimassa, tämä sopimus pitää. Ja kerran, eikö Helsingin kaupungilla on varmaan maata rakentanut taloja muuallekin. Se on myöskin historiallisesti arvokas paikka, se on ainutlaatuinen koko Suomessa, sen takiakin se pitää säilyttää. Kyllä, ja varalaskeutumispaikkahan Helsingissä ei sitten ole. Ei olekaan, jos Malmi hävitetään. Onko Malmin lentokenttä sulle tuttu ja jos niin, ootko käyttänyt sen palveluja joskus? No ei ole tullut kyllä käytettyä. Että
kyllä Helsinki-Vantaalla tulee käytyä. Että. Mut kuitenkin tiedät Malmin lentokenttä, ootko käynyt edes siellä koskaan? No en ole kyllä itse asiassa käynyt, ainakaan tietoisesti. Tiedätkö nyt tämän uutiskohun, joka sen ympärillä pyörii? No jotain on kuullut vähän pientä. Että. Mitä mieltä sä oot siitä, kun sinne suunnitellaan, että rakennetaan 30 000 asuntoa ja lentokenttätoiminta lakkautetaan, niin mitä mieltä olet siitä? No kai päättäjien kannattaisi vähän järkeä miettiä, että mikä on aiheellista ja tarpeellista. Että eiköhän täällä Suomen valtiossa ole ihmisiä, ketkä osaa päättää, että onko mikä tarpeellista ja mikä ei. Että harkintaa. Seppo Lehtovuori, menikö nimi oikein? Meni oikein, kyllä. Joo. Sä oot helikopterilentäjä kuulemma. No, varsinaisesti huollon puolella työskentelen, mutta on lupakirja siihenkin kyllä. Täytyykö helikoptereita huoltaa usein? No kyllä, ne on 25 tai 50 lentotunnin välein normaalisti huollot tehdään. Teillä on huollot täällä Malmin lentokentän kupeessa? No itse asiassa ihan lentokentällä, eli tuon vanhan ykköshallin jatkeena on kaksi semmoista vähän uudempaa hallia. Ne on runsas 10 vuotta sitten rakennettu ja toinen halli niistä on meidän. Huollatteko myös lentokoneita? Ei, me huolemme vain helikoptereita. Me olemme kyllä osa semmoista isompaa yhtiötä ja se toinen osa hoitaa nämä niin sanotut kiinteäsiipiset eli lentokoneet. Onko helikoptereissa paljon vikoja? Eihän niissä saa olla vikoja. Nehän pidetään aina. Ennaltaehkäistään. Ne ennaltaehkäistään eli huolto. Ohjelmien tarkoitushan on se, että ne eivät vikaannu, mutta tokihan niitä joudutaan joskus korjaamaankin, mutta ne viathan ei saa tietenkään ilmetä lennon aikana sille, että ne vaarantaisi lentoturvallisuutta. Pitäisikö niissä käyttää aina alkuperäisosia vai voiko mennä piltemaan ja kysyä, että löytyykö no tämmöistä? No ei kyllä voi, eikä motonettiikään, että kyllä se on, ne on hyvin valvottua tuo varaosa. Ja puhutaan tämmöisistä formeista, että EASA 1 formi tai sitten FAALA, eli amerikkalaisilla on oma forminsa, että joka ruuvi ja mutteri ne on valvottua tavaraa. Minkälainen toimenpide on, kun helikopteria lähdetään huoltamaan? Onko se muutaman tunnin huolto vai kestääkö se päiviä ja mitä se maksaa ja kuka sen maksaa? Ja... Toivotaan, että asiakas maksaa se. Mutta vaihtelee todella paljon. Eli tietysti helikopterimerkistä mallista riippuen ja mikä huolto kulloinkin on kyseessä. Että onko siinä niin kuin määräaikaishuolto? Kyllä joo. Nämä huolot perustuu joko lentotunteihin tai kalenteriaikaan. Eli molemmat määrää, milloin niitä huoltoja tehdään. Meidän siis yleisiä helikopteri merkki Suomessa on Robinson ja ne on semmoisia pieniä kaksi- tai nelipaikkaisia mäntämoottorihelikoptereita ja niiden huolto-ohjelma on 50 tuntia, se on oikeastaan käytännössä öljyvaihto, sitten on 100 tuntia, tehdään vähän enemmän töitä, suuret osat ne on tarkastuksia ja sitten on 300 tuntia, 500 tuntia. Ja Robinsonilla on vielä semmoinen erikoinen systeemi, että 12 vuoden tai 2200 lentotunnin välein tehdään peruskorjaus, joka yleensä tehdään tehtaalla, mutta meilläkin on tuossa oikeudet tehdä ne ja tehtiinkin tässä pari vuotta sitten yksi peruskorjaus tuossa meidän hallissa. Paljonko Malmin lentokentällä helikoptereita pörrää? Eikö ne ole näitä pienkoneita lähinnä? Joo, tietysti tässä on myös helikopterikoulutustoimintaa ja tuo Rajan helikopteritoimintahan on hyvinkin vilkasta tuossa. Mutta meidän asiakkaat tietysti osa toimii tältä kentältä ja osa on sitten jostain kauempaa. Eli meillä kuitenkin huoletaan käytännössä noin puolet koko Suomen helikopterikalustosta. Se paljon. Kyllä joo, tietysti se, että helikoptereita on noin 100 kappaletta rekisterissä, okay. Että sehän ei ole valtava määrä, mutta kuitenkin ollaan erittäin merkittävä huoltoyhtiö ja sen lisäksi, että huoletaan näitä siviilikoptereita, niin meillä on nytkin hallissa yksi puolustusvoimien helikopteri tämmöisessä vauriokorjauksessa, että ja Rajalle tehdään töitä, että
hyvin, hyvin laaja repertuaari. Että sehän määritellään hyvin tarkasti, että mitä saadaan ilmailussa tehdä. Ja meillä on toimiluvassa useita helikopterimerkkejä ja malleja. Täällä Malmin lentokenttä aiotaan sulkea. Mitä se merkitsee helikopterikorjaajalle? No, se nyt on melkein katastrofi meille. Että mehän toimimme omassa hallissa, joka on rakennettu runsas 10 vuotta sitten. Sen uushankinta-arvo on varovasti arvioiden 700 000 euroa plus jotakin. Ja jos me joudumme tuosta lähtemään, niin meidän edellytetään, että me puramme tuon hallin pois tuosta ja siivoamme jälkemme ja saatamme tontin siihen tilaan, kun se oli ennen kuin me siihen tulimme. Eli tämä on niin kuin taloudellisesti erittäin vakava asia meille. Eli siihen saa apuja mistään sitten? No, tällä hetkellähän niin Helsingin kaupunki kuin valtiokin on sitä mieltä, että yksityiset yrittäjät, menkää mihin tykkäätte, mistä paikan löydätte. Aika kylmää kyytiä. Todella kylmää. Joo. Mitä asialle pitäisi nyt tehdä? Valtuusto tietysti tekee päätöksen, mutta ei nyt ihan vielä, että pitääkö antaa tietoa enemmän valtuustolle. Ja selvästihän tässä ei niin kuin ole ollut oikeaa tietoa, millä näitä päätöksiä on tehty. Että niin kuin tuossa nyt edellä jo mainitsin, niin meidätkin on niin kuin unohdettu lähes kokonaan, että tällaista helikopteri huoltoa tehdään. Että kukaan ei tiedä, itsekään en tiennyt. Niin, tietysti emmehän me itse mainosta hirveästi missään, että meidän asiakaskunta meidät tuntee ja piirit on tietysti siinä mielessä pienet, mutta helikopteritoiminnalle se on vakava asia, koska jos tuosta joudutaan lähtemään, niin mihin mennään, miten kauas mennään, lähteekö henkilökunta mukaan. Nämä on sellaisia kysymyksiä, mihin ei tällä hetkellä pysty antaa vastausta. Paljonko teillä on henkilökunta? No, meillä on vakituista henkilökuntaa viisi henkilöä ja sitten saman verran tämmöisiä kiireapulaisia. Että. Ja kenen koneita te pääsääntöisesti huolatte? Onko se ilmailukerhon koneita, yksityisiä? Ei, yleensä ne on tällä alalla yritystoimintaa harjoittavia. Eli valokuvauslentoja, linjatarkastuksia. Nyt on ollut tosi kiire, että on pari semmoista lumimyrskytilannet, kaikki kopterit oli linjan päällä nyt viime viikollakin. Ja se tekee meille aina kiireitä silloin, että ne kopterit saadaan sinne linjalle. Sahauslentoja ja tietysti niin kuin sanoin, niin viranomaiskoneita, meillä on armeijan koneita, meillä on rajan koneita huollossa, että hyvin, hyvin laaja. Ei, helikopteripuolellahan ei ole tämmöistä harrastustoimintaa, ei ole kerhotoimintaa. Että kyllä kaikki on niin kuin yritysten tai sitten muutamilla yksityisillä on sitten omia koptereita myös. Toivotan hyvää jatkoa. Kiitoksia. Seuraavaksi katugallupiin jälleen. No niin, eli Malmin lentokentälle suunnitellaan, että sinne rakennettaisiin noin 30 000 asuntoa ja lakkauttaisiin sen toiminnan siellä. Mitä mieltä olette, pitäisikö kenttä säilyttää ennallaan vai onko tämä asuntojen rakentaminen teidän mielestänne hyvä? No, jos katsot yhtään, että kuka mä olen, niin mä olen kiinteistövälittäjä ammatilta, niin ei tarvitse edes kahta kertaa kysyä, että kumman puolella mä olen, että rakennetaanko asuntoja vai lakkautetaanko kenttä. Että kyllä mun mielestä tuolla on niin paljon joutomaata tuolla olemassa pitkin maakuntia, että kyllä se joutaa siirtää se melua aiheuttava lentokenttä muualle ja rakennusmaata tarvitaan tähän Ruuhka-Suomeen, että rakennetaan asuntoja. Mitenkä sitten Helsingissä ei ole enää varaa laskeutumispaikkaa, niin mihinkään ne koneet sitten laskeutuu? Eiköhän ne liida sen verran, että tuo Seutulan lentokenttä, niin Helsinki-Vantaa tuossa lähellä, että kyllä ne liitää varmasti sinne. Et nyt täytyy oikeasti muistaa se, että kaikki puhuu siitä varalaskeutumispaikasta, mutta Malmin lentokenttä on kuitenkin ihan hupikäytössä. Mm. Et se on niinku parhaalla alueella niinku, et hupikäytössä. Mm. Eihän se mun mielestä oikeasti, jos tähän laitettaisiin jääkiekkorata, niin sanottaisiin, että ei voida käyttää tätä kävelykatua, kun tarvitaan tämä jääkiekkorata tähän näin, niin olisiko se järkevää käyttöä? No ei olisi. Samahan pätee Malmin lentokentälle. Se on viiden vapaa-ajan käytössä, niin enemmän tarvitaan kyllä rakennusmaata kuin
hupilentäjiä. Se palvelee vaan, anteeksi, osaa pientä porukkaa. Salmi Kori, menikö nimi oikein? Kyllä, kyllä. Mitä kuuluu? Kiitos, ihan hyvä. Sä oot eläkkeen. Joo, olen ollut tässä viime kesän alusta lähtien. Sä oot ilmavoimissa palvellut pitkän aikaa. Kyllä joo, tein uran ilmavoimissa, miten lyhyen piipahduksen tein pääsikunnassa välissä. Koko ura siellä. Sä oot kenraali-ihmisiä. Prikaatin kenraalina. Prikaatin kenraali, joo. Onko sulla lentolupakirja voimassa? Ei valitettavasti ole. Olen kyllä hieman sitä harkinnut sen voimalaittoon, mutta vielä on se päätös tehtävä, että koska sitten alkaa sen voimalaitto. Oli mulla 80-luvulla siviili-ilmailulupakirjakin olemassa. Mutta... Sä lentelit siellä armeijassa? Kyllä joo. Mä menin Rissalaan silloin valmistuttuani ja siellä ensin sekä Hawkilla että MIGillä pääasiassa. Millaista niillä on lentää? No vauhdikasta ja vaativaa puuhaa, mutta mukava. Joo. Se on vähän erilaista kuin täällä Malmin lentokoneet. Se lähtee vähän äkäisempään ja vähän on korkeuttakin enemmän. No kyllä joo. Että kyllähän siinä normaali lentoalueen eri rajat tuli kokeiltaan. Miten näet Malmin lentokentän aseman nykypäivänä? No huolestuttavahan tämä kehitys tuntuu olevan, että kun se on tehty se päätös, että täältä toiminnot lakkautetaan ja halutaan tästä asuntoaluetta rakentaa, mutta kyllä mä näkisin, että sekä Helsingin tulevaisuuden että nykyisyyden ja imakon kannalta ja sitten tämän kaupallisen ja miksei viranomaisilmailunkin näkökulmasta, niin pitkällä tähtäimellä ne olisi erittäin hyvä, että tämä lentoasema säilystää. Eikö tätä voitaisiin siirtää jonnekin muualle ihan? Jos tänne tehdään asuntoja, niin on noita muitakin paikkoja. Toki muitakin kenttiä on olemassa, mutta jos ajatellaan näitä yrittäjiä täällä, niin heidän asiakaskuntansa on tässä lähellä ja on vaikea kuvitella, että ne toiminnot sinällään voitaisiin siirtää sellaisena eheinä yksiköinä niin muualla. Saati sitten tämä harrastaja-ilmailupotentiaali, niin eihän se siirry mihinkään, se jää tänne. Onko armeijalla mitään kytköksiä tähän? No onhan tätä kenttää käytetty muun muassa silloin, kun on ollut näitä isoja kansainvälisiä tilaisuuksia, jolloin tätä esimerkiksi Helsingin ilmatila suljettiin ja sitä valvottiin täältä näillä kevemmillä koneilla, että hävittäjät tietysti oli muualla, mutta muun muassa redikoilla helikopterilla sitten käytiin valvomassa ilmatilaa ja niitä muutamia loukkauksia tietysti, niin loukkaajat käytettiin tunnistamassa ja ohjattiin pois täältä. Voisiko täällä olla armeijan tukikohtana myöskin? Jos ajatellaan, että tulee jonkinlainen kriisitilanne, niin onko mitään niin kuin suunnitelmia Malmin kentän osalta? No mä veikkaan, että semmoista operatiivista käyttöä ei kaavalla. Niin kun, tämä on sen verran pieni tukikohta, että meidän raskaskalusto vaatii vähän pidemmät kiitotietoja ja näin poispäin. Mutta tietysti aina hätälaskupaikkana se voi toimia kyllä. Minkä sinä näet syyksi? Miksi tämä halutaan muuttaa asunnoksi? No, siellä on varmasti tahoja, jotka hyötyvät siitä, että täällä olisi mahdollisimman paljon asuntoja ja sitä asukas- ja asiakaspotentiaalia. Ja sen takia halutaan tehdä tämä ratkaisu. Ja kyllähän Helsinki on jo vuosia kaavoittanut lähinnä perheasuntoja ja sitten kuitenkin Helsinki opiskelijoiden ja muuttajien kautta sinkkuistuu koko ajan, jolloin Helsinki kaavoittanut väärän kokoisia asuntoja liian vähän ja nyt hallitus on tainnut vaatia, että kaavoitusta on merkittävästi lisättävä sen ehtona, että nämä ratahankkeelle saadaan sitten valtion tuki ja tämä Malmi näyttäisi olevan siinä niin kuin helppo vaihtoehto, että koska se on ollut pitkään jo vireillä, niin pannaan se nyt sitten toimeen ilman mitään taustaselvityksiä. Mitä nyt pitäisi tehdä, että tämä lentokenttä saataisiin säilytettyä? No ensinnäkin pitäisi perua se pelkkä poliittinen päätös, joka perustui virheellisiin tietoihin ja ei tehty mitään taustaselvityksiä. Tarkoitatko valtion taholta? Joo, kyllä. Ja se sopimus Helsingin kaupungin ja hallituksen välillä, että valtio luopuu täällä toiminnoistaan ja antaa tämän kiinteistöineen sitten Helsingin kaupungille, joka voi sitten tehdä täällä mitä haluaa. Siis se päätös täytyisi perua ja sitten katsoa oikeasti vaihtoehtoiset suunnitelmat, joka mahdollistaa asuntotuotannon lisäämisen, mutta myöskin kentän palveluiden ylläpidon. Jonkinlainen kansalaisadressi on myös meneillään.
Pitääkö se paikkansa? Kyllä, kyllä joo. Ja siihen on näitä puoltavia ääniä kirjattu. Silloin viimeksi kun sen näin, niin niitä taisi olla yli, ihan enpä nyt sano mitään lukua. Kyllähän niitä oli siis hirveä määrä, yli 60 000, että johon sille perustaisi puolue. 10% Helsingin asukkaista. Joo, kyllä. Se on valtava määrä. Onko mitään muuta sellaista konkreettista ehdotusta, koska valtio on tehnyt sen päätöksen, että se luopuu tästä toiminnasta? Kuka olisi rahoittajataho? Kaupunkihan ei voi lähteä rahoittajaksi. No vaikea niin kuin yksi kanta esittää mitään yksittäistä tahoa, että kyllähän lentokenttää voi pyörittää yksityinenkin taho, kunhan löytyy sen toiminnan taustalle vaan sitten joku riittävän äveriäs taho, joka sitä haluaa tehdä. Että kovin niin kuin halpaahan se ei ole. Ja tietysti toivoisin, että täällä olevat yrittäjät muodostaisivat myöskin oman yhdistyksen tai vastaavan järjestön, joka sitten paremmin toisi heidän näkökulmansa esiin ja äänen kuuluviin. Aika alkaa olla lopuillaan. Kiitos Kari haastattelusta. Kiitos. Kiitos paljon. Mä tulin sieltä Malmin lentokentältä arvaa, oliko jännää. Ihan varmasti. Pääsitkö johonkin pienkoneeseen? En mä mennyt pienkoneeseen, mutta 3 helikopteriin koski tällä sormen päällä. En ole ikinä ollut helikopterissa, enkä ole koskaan koskenut, mutta nyt mä voin sanoa lapsille, että 3 helikopteriin pappa koski. No niin. No kerropa sieltä, mitä siellä näit ja mistä juttelitte. No mä opin sen, että kun sellaisella ultra pienellä lentokoneella lennetään, niin siinä ei ole lentäjällä laskuvarjo ollenkaan mukana. Jaha. Tiedätkö miksei? No. Se on niin pieni, että sinne ei mahdu laskuvarjo reppua mukaan. Ja itse koneessa on sitten laskuvarjo. Jos käy hassusti, niin se laskuvarjo laskee sen koneen ja sen lentäjän alas. Et se oli aika semmoinen ihmeellinen oivallus. Kyllä, mielenkiintoinen. Mites muuten se Malmin lentokentän tilanne? Mä näin katsoin ympärille korkeita tornirakennuksia. Se oli näky, joo. Ei vaan kuvitella. Harri, ensi viikolla on mun mielestä erittäin mielenkiintoinen aihe, kun puhutaan romaanikulttuurista. Joo. Ja kaikesta siihen liittyvästä. Pelkkänä korvana. Kyllä. Ja romaaniyhdistyksen. Tiesitkö muuten, että romaaniyhdistyskin on Suomessa? Kyllä mä tiesin, että jonkinlainen yhdistys on, mutta tiedän, että heitä on 3 eri yhdistykseen. Että joo. Tämä on nyt sitten, mikä yhdistys? Tämä on Suomen romaaniyhdistys. Okei, ry. Ei pidä sekoittaa näitä sitten. Ei. Ja sinne sitten rahaston hoitaja on siellä haastateltavana ja erittäin mielenkiintoisia juttuja tulossa. Mihin päin? Onko se täällä Keravalla vai mihin päin? Ei ole Keravalla, että nyt ihan sitten Helsingissä on heidän ihan kuulemma uudet toimistotilat, että sinne pitäisi mennä haastattelemaan. Ihan mielenkiintoista. On, kyllä. Erittäin mielenkiintoista. Ja tässä kaikki tällä kertaa. Muistakaa katsoa ohjelma Harri Lindell. Ja Alfa TV, mikäs muu?